Moi! Moi! Okei, niin mä oon MTP. Tää on. Game Noob ja Vlog Noob, Ja toi on nimeltä mainitsematon henkilö. joka pyörii vaan välin näissä Niin. videoissa mukana. Näissä kolme kaupallista. Ai. Eikös tästä tule kanavan esittelyvideo samalla? Vaikka, niin. Teimme yhteisen kanavan. Joo, vihdoinkin. Vihdoinkin. No ei me olla sitä kauan mietitty. Ei yhtään tänään on meidän Sen kanavan luontipäivä. Joo, ja samalla hänen nimppareita vietetään tänään. Hänen nimppareita vietetään tänään. Ja mun nimppareita tänään. Vaikka mulla oli syyskuussa, tuolla oli syyskuussa, tuolla Ensi viikolla. Ei just. niin me ollaan nyt kokoonnuttu meidän kahden ihmisen taloon. Ja jos joku ei tiedä. Toi vieras. Toi on meidän serkku. Mutta tänne tulee pelivideoita ja vlogivideoita. Joo, mä Vaan varmaan. yksin. Mä teen varmaan vlogeja ja toi. Me molempiin. Mutta käykää tilaamassa myös meidän kanavat, jotka ovat aika selvästi tällä kanavalla ilmi. Ainakin mun. En tiedä Official MTP-channelista, mutta Game Noob ja Vlog Noob, käykää tilaa. Niin, se varmaan vaihtuu se Official MTP-channel, se oli ihan pitkä. Nimi. Ja tänne kanavalle siis tuli. Tai siis mun kanavallehan tulee pelivideoita ja vlogivideoita, mihin kun nimet kertoo. Niin mä teen siinä silti varmaan enemmän kuin tälle kanavalle, koska tänne tekee 2 tyyppiä. Ja tää kuuluu varmaan tämän Official MTP-channelin kanavan omistajan mukana tämä toinen, joka juoksi nyt karkuun. Että eiköhän tämä kanavan esittelyvideo ole jo aika pitkälle. Mitä? Se hieros. Lopussa. Elikkä kauhean vaikeasti selitettynä valaistusheikkona lopetamme sen tähän. Tervetuloa kanavalle ja toivottavasti tilaatte. Se on moi. Ja jos ette tilaa, niin saatte kyllä turpaa. Vitsi.